Ja osantaimme tarttuvatko sekstissä käynnissä. Tänään me kokeillaan klassikisia challengeja. Mä ajattelin, että mä voisin pelata edelleenkin tuota klassikkia tässä jossain vaiheessa, mutta nyt mä voisin ottaa tästä haasteita. Ja mä olis vaihtoehtona tässä vaikka mitään. Mr. Robot, mikä toi on? No 30 items, family members listed to make your way to shelter before time runs out. Begin adventure. What? Mun pitää kaikki ottaa nuo mukaan, niinkö? No nyt löytyy semmonen Timmy's Gold Campi. Elikkä meidän pitää Timmy vissiin ottaa pelkästään ja kaikki tommoista. Elikkä me lähdetään leireilemään. Leiri. Ja me saa Scout hatti Timmylle. Scouti. Totta hitoa, se mun Timmylle halutaan hattu. Elikkä nuo kun me pitäis kaikki löytää. Jos mä en löyvä noita, niin feilaanko me? Elikkä me pitäis... Noin. No ei. Mä ei kahta pitänyt. Timmy. En mä saa sua. Vettä. En mä tarvi vettä. No, sitä. Ei. Fuck. Väärä suunta. Joo, musta tuntuu, että mä feilasin tän jo nyt pahemman kerran. No, sinne noin. Tarvinko mä tota? En tarvinnut. Miksi mä otin sitten sen? En minä tiedä. Oh, fuck. Sori. Teidän mä en ota. Työ ja te kotiin. Joo, tää meni ihan pipaariksi. Well, fuck. Timmy. Entä jos isi kertoo sulle, ettei mä mennäkään sinne leirille, mitä sä odot? Joo, elikkä tää on vähän haasteellisempi juttu. Elikkä mun pitää... tarkkailla nyt valmiiksi. Timmy. Vesi ja hyönteismyrkki. Noin, mä tarvitaan tuon. Sitten vesi ja Timmy. Noin, hyvä. Ne otettiin. Me tarvitaan lukkoa, tuolla lukko joka tapauksessa. Tarvitaan ase. Ja me tarvitaan keittoa. Sitten me tarvitaan... Scoutbookki. Noni, hyvä. Kartta oli tuolla. First aid kit on tossa. Joo. Kartta ei pitäisi viedä kuin yksi. Yes. Ja taskulampu on tuolla. Mulla tulee kiire. Matkalaukku. Kaasumaski. Missähän kaasumaski on? Mä en tiedä. Oh no. Kirves, pelikortit, kaasumaski. Shit. Kaasumaski. Ota. Äkkiä. Ei täällä on mitään. Kolipertit. On tuossa. Missä kirves? Onko se siellä keittiössä? Mene! Come on! For fuck's sake! Kirves. Ei ollut täällä. Se oli tuolla. Timmy pääsi yksin bunkkeriin. Parempi sekin kuin ei mitään. Ei oo ikinä mihinkään leirille lähtö ollut näin vaikeet. Noniin. Partipuka Timmy. Nytte. Okei, tuolla on kirves, Timmy ja... fucking vettä. No vedellä me ei tehdä yhtään meitä. No tuossa on taskulamppu. Joten kartta oli tossa. Noniin. Hyvä. Elikkä... Timmy. Kirves. Aha, no en mua muuta otettukaan nyt. Sinne. Ase. Ruoka. Kartta. Taskulamppu pitää muistaa. Missä halvautus on matkalaukku? Hyönteismyrkky. Noin. Täällä. Ei oo ei, joo, ei tullut tänne. Täällä ei ollut mitään. Shit, tää menee taas niin tiukille. Täällä ei oo mitään. Siinä hyönteismyrkky. Hyvä. Täällä ei oo muuta. Matkalaukku. Tuolla. Onks sulla pelikortti sen kanssa? Matkalaukku ja pelikortti. Joo, yes. Kaikki saatu. Pitääkö meistä selvitä tää? Niinku elossa. Mitenkä pitkä? Läpi tän maailmanlopun. Joo, se riittikin, että me kerättiin vaan nuo. No niin, Timmy, nyt sä teit itse näköinen. Partiopoka. Joo, mä en tiedä, että se toimii tolle. Mä luulen, että me selviin tästä niinku maailmanlopun ylit. No sitten me palataan klassista ihan normaalisti. Kun Timmylle on haattu. Jos mä pystyisin, mä voisin ottaa pelkästään emättäjiä. Tää siltikin edelleen Timmy. Ei, kyllä me tarvitaan. Nyt me otetaan kaikki. Koko perhe mukaan. Helpompi on laittaa sen porukkaa ulos. Maski. Joo. Tai katsotaan. Timmy on joka tapauksessa number one prioriteetti. Noin. Sitä vettä. Ai niin. Me tarvitaan vettä. Ei tällä kertaa sitä soppaa pelkästään. Soppa. No sitä vähän soppaa, sitä lukko.
Onko täällä mitään muuta? Ei. Sitten otan vettä. Mitä se vesi? Teri! Perhona. Noin. Sitten siitä kivääri. Kirves. Onko täällä mitään muuta? Ei oo tuolla. Sitä panouksia. Miks tää, minkä takia täällä on panoukset keittiön lattialla? Toki luote. Noni. Se. EA-laukku. Sieltä hyöntäis myrkky. Ei kerätty ottaa panoksia. En ota riskiä enää. Noni, hyvä, näillä mennään. Toivottavasti Mili jäi se hattu. Sanoit se jäi. No voi halavattu. Joo, perusjutut. No se levittiin hyvä. Pelkä Timi ja Teddy. Ensimmäinen päivä ei ota mitään. Toinen päivä ei mitään. Katso, sänki rupeaa kasvaa heti ekana päivänä. Tuot ihan kunnossa, joten no problem. Palkaa meille muuten tavarta. 5 pulloa ja 2 purkkiä soppaa. No nyt ainakin vettä. Expedition! Tutkimusmatka. Boy Scoutille. Sulla ei vastaa sun hattuus, mutta... Sulla on tommoset taistelusandalit jalassa, kun on släpärit, niin sä lähet näin jalassa sitten tutkimaan. Sulla on jano, sulla on jano. Timi lähtee ulos. Mä en laittanut sulle yhtään mitään, musta antaa sulle vaikka maski. No niin, Ted. Nyt sä otit täällä yksi. Keksit tekemistä. Oot ihan järjis. Jos meillä on jotakuta ikävä, niin se on meidän Great Uncle Terry, elikkä isosta Terry. Terry. Se kertoo meille tarinoita kilppikonnista, norsuista ja velhoista. You're a wizard, Harry. I'm a what? A wizard. What? A wizard. What? A faggot. Tuntuis tosi hyvältä kuulla taas näitä tarinoita, mutta kun meillä ei ole edes kuvaa siitä. Pelkästään muistoja. No, lue pois kauttia sitten, Terry. Ole hyvä. Joo, et sen kuva löytyy sitten tuolta niinku partiokirin välistä. No, mikäs siinä? Joo, näillä mennään. Teddy ei tarvi vielä syyä. Se on lihaava. Se kyllä kestää. Se ei kestä. Me ollaan nähty se ennenkin, että se ei kestä. Se on näläkä. Jano. No. Todella janoinen. No, ota vettä. Sitten kun Timi tulee takaisin, niin saa. Kaikki tärisee. Meidän pitää jotain suojata. Okei, otetaan kaasumaski. Se on tärkeämpi. Ja Timi tuli takas, ootko kunnossa? Tidillä olisi 4 purkkia soppaa. Ja meillä taskulamppi olisi tosi hyvä, nyt me tuntuu niinku me olis silloin pimeällä keskellä niin poispäin. Meillä ei miekka. Jotta ei taskulampu korjaaminen on kaikkein isoin prioriteetti. Poiskauta, korjataanko me poiskautin avulla mukaan taskulampu? Me korjattiin se. Menettekö me sen pois kautta? Ei, on se siellä edellä. No ihan hyvä juttu. Mikäs tilanne teillä on? Näläkä ja jano. Ei näläkä pelkästään. Ja Ted lähtee ulos. Mutta nasse pää. Joo, jos päivä 10 meille on jätetty taas matkalaukku meidän rappusille. Ei, nyt me ei avata. Me tietää, että sieltä saadaan joskus jotain hyvää, mutta silloin kun sieltä ei tule mitään hyvää, niin se on... Joo, eli joku porukka, joka on pukeutunut vihreisiin, ilmestyi meidän ovelle ja sanoo, että ruvistetaan rikkailta antaa köyhille. Pitäis meidän päästä noin sisään? No hell no. Meillä on Timi yksin täällä. Nehän vei sen mukaan. Nyt se on what? What? Niin, joku koputtaa sinne luukku. Tai niin mä aloitan siellä luukku ylällä. Elikkä joo, naapurissa jossa on vanhempia ihmisiä, niillä on tarvikkeita, meilläkin on tarvikkeista pullaa. Otetaanko me? Tää on vaan peli. Leikitään, että siellä ei oo oikeesti mitään. Joten, vaikka Timi käy, ois semmonen burglari. Darkside. Me saatiin saavutus. Meille tuli verinen kämmenen jälki tuonne. Johtuuko se siitä, että me varastettiin niitä? 11 purkkia. Hei, radio. Oliks meillä tuo? Aiemmin, ei. 4 purkkia. Eikö ne... Excuse me? Elikkä 4 purkkia saatiin vanhuksilta. Ja Ted toi 2 purkkia soppaa. Radion. Ja kaasumaski on entinen. Well, fuu. Me ois tarttu vettä. Niitä on 3.25. Näläkää, näläkää. Ottaako pojat syötävä? Olokin hyvä. Timi, sinä lähet. Ota kivääri itse. Lähen metäälle. Näytä mitäkin sä tehdään. Sä vimmiskin toit meille ihan älyttömästi vettä. Tuo vettä, sille meillä on tarvetta. Noni. Joo. Vieläkö sulla on nälkä?
Laihuta läski. Armeija on ja ne on tulossa meidän avuksi. Joo, niihän niitä pitää olla. Me oltiin viimeksi 2 kuukautta täällä ja me kuoltiin. Radiosta panoksia ja matkalaukusta, kun meillä on radio, mä en halua panoksia. Melkein vaihti. No, not good. Timi tuli takas. Mä saat taas vähän sad. Sä toit meille vettä. Hyvä Timi, paljonko? Ase säily. Soppaa 1 purkki. 2 vettä. Timillä on näläkä. Ota poka soppa. Expeditioni. Aloitetaan vain sinne jompikumpi on terveenä huomenna. Ja teet lähtee. Ota se kivääri mukaan. Ja nyt, mies, tuli jotain hyvää siellä, joo. Timi. Isäs on hieno mies. Silloin kun se vaan sattuu tekemään jotakin oikein. Ted tuli takas. Ja Ted toi vissiin aika paljon vettä, koska meillä on tossa ison pool. Kivääri. 2 vettä. Oliko meillä mukaan niin paljon vettä? Mukaan mielestä oli, hyvä. Me ollaan joka tapauksessa nyt veden kanssa voittopuolella. Näläkä. Ja väsyn. No Terttu on nyt sen verran hyvää tavarat. Ole hyvä, saat soppa. Pistetään taas forstaan, Timi. Jos se on. Tai Teri. Jos niistä on jompikumpi vähän niinku tajuissa. Jos niistä on. Ted, sä söit justiinsa. Miten sulla vieläkin voi olla näläkä? Ei herra jumala, oikeesti sä oot läski. Janoakin vielä. No entäs Timi, onko sulla mikä tilanne? Sullakin on jano. Kato kun isäs vähän mutustelee. Kato norsu ottaa sitä vähän niinku ruokaa. Voi jumalakaan. Timi oli raapassa käteensä johonkin metallin tai muun ruosteensa jutska. Ja sen käteessä on vähän sen näköinen, että sille pitäisi tehdä jotakin. Jätetäänkö me medkittiä vai... kirvestä? Katsotaan mitä tapahtuu kirvelle. Raaputtaako ne siis irti se... Poikki. On siellä kumpikin käsi täällä. Mitä se nyt sanoo? Joo, eli se oli taas lämmitetty terä siinä kirveessä. Kivullista kaikkea, mutta kirvestä ei enää voi käyttää. Meillä on medkitti joka tapauksessa, jos mielestäni joku sairastuu. Koska sitä tapahtuu jossain vaiheessa, että on sairas. Ja viime kerralla Ted kuoli siihen sairauteen. Joten se on hyvä säilyttää se. Ted. Sä oot sairaan. Mikä sulla on? Meillä hyökkäsi jostain ilmastoinnista vähän niinku mutanttiotoika tämän kimppu ja... ne pistot sattu ku helli ja sen meille tuli vähän niinku kuumea. Teddy on vähän niinku tautinen nyt, joten tätä varten. Tän takia myö jemmuttiin tota. Ja Timi tuli takas, oot kunnossa. Sä oot vaan vähän uuvahtanut. Ja sulla näläk. Ja Teddyllä ei oo mitään. Radiossa on tosi jotakin hälintä. Mitä Timi toi? 4 tukkeen pelaa. Soppa. 6 vettä, herran jumala. Meillä on 10.5 ja... 12.5. No nyt meillä ei ainakaan... Noiden pitäisi loppua, joten no problem. Me pystytään korjata ehkä tuo kaasumaski meidän poiskot-kirjalla. Toivotaan, onko se ehjä? Kyllä! Meillä on ehjä kaasumaski tässä. Me saatiin pidetty kirjakin, ei hajonnut tai mitään. Hyvä. Okei! Elikkä meille tuli joku tyyppi, jolla on joku mutaatio ja se, sille kasvaa niinku vähän useampia käsiä esille. No se lupaas, että jos me annetaan niille jompaa kumpaa, niin ne lupaa seuraavan kerran, kun bändit tulee meidän kimppuun. Ne lupaa, että ne tulee sitten ja puolustaa meitä. Mutta siinä on riskinä se, että se saattaa tarttua meihin. No annetaan niille soppa. Katsotaan mitä tapahtuu. Oot sä Timi kunnossa, oot sä mutantti. Sä et oo mutantti. Yläkerrasta kuuluu koputusta taas. Ei avata Timi, sä oot yksin kotona. Mitä tapahtuu? Siellä oli niinku jotain, joku peto siellä niinku shelterin ulkopuolella. Sillä vaihtoehtoja, mitä me tehdään. Mä otin kiväärin. Kuului laukauksia ja tuli the end.
teidän kävely jonkun jengin leiri. Se ei tuu takaisin. Ja Timi jäi yksi. Well shit! Käsi. No se ei mennyt tälläkään kertaa putkeen. Nyt on Timille kutsukin hattu. Mä tarkistan vielä, että saanko mä kytkettyä sen josta. Kato pizza. Options. Tuolla hattu. Ne ei ollut hattuja, vaan kreditsit. No en tiedä, mistä niitä hattuja säädetään, mutta joka tapauksessa mä lopetan tämän videon nyt tähän. Toivon, että tykkäsitte. Jos tykkäsitte, tilatkaa kaikkea kommentoja niin poispäin. Mä katsotaan taas seuraavassa videossa. Se on moro. Se tuli siellä omppujen luona arkeen vaan 10 kertoo! Että pätkikö tää peli setki? Mene, mene! Jes, me päästi! Uusi alue, en oo ikinä ollut! Lumen! Well, it's dark here, let's go back!